Tämä mun takana oleva alue oli 8 vuotta sitten vielä pelkkää nurmikkoa. Tämä on itse asiassa se, mistä kaikki tavallaan lähti. Tämä on ollut vuosien ajan semmoinen mun testilaboratorio. Semmoinen, missä mä oon saanut kokeilla kaikkia mun ideoita ja prototyyppejä sillä, että mikä tämmöisessä luonnonmukaisessa ennallistamisprojektissa voisi toimia. Mä oon oppinut tämän prosessin aikana tosi paljon ja mä haluaisinkin näyttää nyt sulle, että mitä mä oon tästä oppinut ja kuinka tämmönen täysin tietämätön ja osaamatonkin ihminen pystyy tekemään tällaisen prosessin tai projektin halutessaan. Nimenomaan mä haluaisin, että sä näkisit tästä, että tämä on täysin toteuttamiskelpoinen siinä mittakaavassa, kun sä itse ehkä haluaisit. Mä vien sut pian tonne kierrokselle ja käyn läpi semmosia ainakin mun mielestä jänniä yksityiskohtia, mitä tää on pullollaan. Mä en ehkä ihan kaikkia muista edes mainitakaan. Ja jos tulee jotain kysyttävää, niin älä arastele kysyä, laittaa heti kommentteihin. Täällä on niin paljon asiaa, että mä en välttämättä kaikkien ehdi niin hyvin pureutua. Mä haluan myös olla tosi avoin mun tekemistä virheistä. Tai ehkä semmosista vääristä valinnoista, joita mä oon tehnyt tässä alkuvaiheessa, kun en vielä paremmin tiennyt. Mä alan nyt heti tässä alussa selittelemään, mutta mun mielestä ihan niin kuin kontekstin vuoksi on hyvä, että sä ymmärrät, että missä mennään. Tämä on siis mun vanhempien koti, mun lapsuuden koti. Tässä on ollut aikaisemmin semmoinen nurmikenttä, jossa oli keinua ja liukumäkeä ja tämmöistä, semmoinen pieni tavalla leikkikenttä siinä, joka ei tietysti monen vuoteen ollut enää tarpeen. 2017 mä aloitin tämän muutosprosessin, kun mä kysyin mun vanhemmilta, että onko heillä mitään käyttöä tälle nurmialueelle. Se on käytännössä vaan ylimääräistä ruohonleikkuuta oli heillä ja se oli heti sitä mieltä, että joo, anna mennä vaan vapaat kädet. Niin, pointtina tässä se, että tämä on siis mun vanhempien luona ja mä en pääse tänne käymään oikeastaan kovin usein. Mä pääsin tänne tänä viikonloppuna ja tämä viikonloppu mä oon toipilaana flunssasta ja tuo kukinta tuolla ei ole parhaalla mahdollisella tavalla esillä. Alkukesän kukkijat, mitä on tällä kanavalla käyty paljon läpi, esimerkiksi punailakit, päivänkakkarat, metsäkurjen polvet, tämmöiset, jotka on tosi ihanan uhkeita ja värikkäitä. Ne ei ole enää kukassa, ja loppukesän kukkijat, niin kuin ahdekaunokit, monet kellot, pietaryyrtit, tämmöiset, on nupullaan, ei ole ihan tullut vielä esiin, joten se on ehkä vähän semmoinen, ei niin kirjava kuin se voisi olla. Mutta ehkä ihan hyväkin, että tässä tulee nyt myös tämä rehellisesti näytetty, että tämmöinen villiniitty tai villiintynyt alue tai ennallistettu alue muuttuu luonnollisesti koko kesän ajan. Että se on semmoinen dynaaminen ja se muuttuu myös vuodesta toiseen, eli siellä erilaiset kasvit tulee eri vaiheissa esiin. Mutta sä näet nyt, minkälainen se on tässä tämmöisessä ehkä väliinputoamisvaiheessa. Kyllähän siellä nytkin kukkijoita on ja me voitaisiin oikeastaan mennä seuraavaksi katsomaan tarkemmin. Mä käyn ihan ensimmäisenä läpi nämä vaiheet, mitä mulla on ollut, kun mä tämän alueen suunnittelin ja toteutin. No, ensimmäisenä nyt tästä toteutuksesta. Mä käyn vaiheelta nämä läpi ja kerron samalla ehkä tässä heti alussa ne mun isoimmat virheet. Eli mä sain vanhemmilta vapaat kädet tämän alueen ennallistamiseen ja mulla ehkä silloin oli itsellä visiona semmoinen, mitä tällä lähdetään tavoittelemaan, niin semmoinen lehtometsä. Mä silloin jo tykkäsin tosiaan noista tammista, vaikka se innostus olikin vasta tosi alkuvaiheessa, mutta että erilaisilla jalopuilla, niin kuin tammi, vaahtera, jalava, metsälehmus, halusin ruveta täyttämään tätä aluetta. Mä aluksi tein semmoisen suunnitelman tietokoneella, jossa ehkä helpommin tulee hahmoteltua se, että mihinkä ne puut kannattaa sijoitella, kuinka kauas toisistaan ja ehkä ne optimaaliset sijainnit muutenkin valo- ja kosteusolosuhteisiin nähden. Ja sen jälkeen oltiin puutarhaliikkeeseen yhteydessä, jossa tämmöinen ammattilainen tuli sitten auttamaan siinä alun toteutuksessa ja vähän ehkä antaa vinkkejä, että mikä on realistista ja toimivaa. Tämä oli siis nurmikenttää ja nurmikentän ennallistaminen. Siihen pitää ensimmäisenä ratkaista jotenkin se, että miten siitä nurmikosta pääsee eroon. Ja tässä oli nyt se mun, mitä mä jälkikäteen aatellen pidän ehkä isoimpana virheenä.
Se nurmikko poltettiin glyfosaatilla siitä päältä. Ja sen päälle laitettiin sitten kuorikatetta, semmoinen kunnon paksu kerros. Jos mä tekisin tämän nyt uudestaan, niin mä en sitä nurmikkoa sieltä tietenkään millään kasvintorjunta-aineella käsittelisin, vaan mä laittaisin pahvia ja sen päälle kuorikatetta. Tai sitten korkeintaan jollain jyrsimellä mylläisin sen maan sillä lailla auki, että siihen sitten niin kuin toivotut kasvit paremmin tarttuisi. Ihan pelkästään nurmikkoon kylvettynä ne paljon huonommin lähtee itämään nämä monet tämmöiset niittykasvit, mitä tässä nyt on. Mutta joo, glyfosaattia tuli laitettua ja en tiennyt silloin paremmin. Älkää tuomitko mua. En nykytiedon valossa sitä kyllä tietenkään suosittelisi enää kellekään. No sitten tämän nurmikon käsittelyn jälkeen seuraavana tehtiin tämä polku tässä. Eli tänne laitettiin alle suodatinkangas, sen päälle kivituhkaa ja se reunustettiin tällaisilla puisilla reunuksilla. Ja tämä on nyt tosiaan se toinen virhe, mistä voi ottaa opiksi. En laittaisi enää muoveja tänne, se suodatinkangas, niin kuin näet. Tämä on aivan ruohon ja rikkakasvien, siis kaikenmoisen peitossa. Tätä kesällä vähän ruohonleikkurilla tästä vedellään, niin se pysyy edes jotenkuten auki, mutta kovastihan tämä kasvaa umpeen. Se suodatinkangas ei tässä oikeastaan estä yhtään mitään. Että, se kivituhka tiivistyy, kun siinä kävellään, siitä tulee semmoinen huonompi kasvualusta näille kasveille, mutta tähän päälle koko ajan tätä biomassaa kertyy, siihen tulee semmoinen pieni multakerros, eli jos haluaa päästä vähän vähemmällä, niin tämän vaiheen voi mun mielestä kanssa kipata ja tehdä vaikka sen polun ihan vaan ajamalla ruohonleikkurilla tätä polkuja auki, tai miksei jollakin viikatteella tai jollain muullakin vedellä, mutta tämä oli aika työläs vaihe ja jälkikäteen ajateltuna en tekisi enää samalla lailla. Tämä kasvaa umpeen joka tapauksessa. No sitten tosiaan kun mun tavoitteena oli tämmöinen jalopuulehto, tammilehto, sen tyyppinen, niin seuraavaksi mä istutin tänne semmoiset about 1,5 metriä korkeat taimet sieltä puutarhaliikkeestä. No tuossa heti on tammi, vaahtera, toinen tammi, joka itse asiassa onkin kaatunut. Tuolla on tammi ja sitten on metsälehmuksia pari. Tuolla on yksi iso jalava ja nimenomaan vuorijalava. Nämä puut mä istutin ensimmäisenä sen takia, koska ne on tavallaan ne, jotka pitää saada niin kuin ensimmäisenä käyntiin. Ne ottaa aikaa, että ne kasvaa, ja ne on myös tavallaan tämän koko alueen mikroilmaston muodostamisessa ne kaikista tärkeimmät tekijät. Ne rupeaa varjostamaan, eli myös vähän tukahduttamaan tiettyjen esimerkiksi heinien kasvua ja tällaista, pitää kosteusolosuhteet niiden alla tasaisempana, semmoisena hämyisenä, ja tämä sukkessio menee siihen mun toivomaan suuntaan paljon nopeammin, kun nämä puut saa tavallaan hommiin heti ensimmäisenä. Sen takia mulle oli niin kuin tärkeää laittaa ne niin kuin aivan alkuvaiheessa. Ja mä valinnut ne puut tietyillä perusteilla. Nämä tammet on tässä edustalla. Ne on vähän vähemmän peittäviä kuin esimerkiksi se vaahtera. Vaahtera varjostaa jo tosi paljon. Ja mä myös toivon, että tuo vaahtera, joka kasvaa tuolla reunalla, niin tavallaan leviäisi tonne jokirantaan, joka tässä on. Se on kuitenkin ihan täysin luonnollinen kasvi. Ja okei, nyt alkaa vähän rönsyillä. Mä kerron hetken päästä lisää siitä, että miksi mä oon laittanut ne puut niille paikoille, kun mä oon väittänyt, mulla on siihen ihan selvä selitys. Ja sitten mä oon pähkinästä kasvattanut tänne useamman pähkinäpensaan. Nekin on päässyt jo komeaan mittaan täällä. Käydään nekin hetken päästä läpi, mutta ihan vaan tästä, että missä järjestyksessä mä näitä tänne alueella laitoin. Puiden istuttamisen jälkeen mä rupesin niittykasveja siirtämään taimina ja siemenseoksina tänne. Tässä ehkä semmoinen pieni virhe tapahtui. Mä olin sen kuorikatteen tähän laittanut ja sen allehan ei mitään niittykasveja voi kylvää. Ne siemenet ei idä sieltä kuorikatteen alta. Se on sen koko kuorikatteen tarkoituskin, että se tukahduttaa tavallaan näitä ei-toivottuja rikkakasveja ja tämmöisiä. Niin piti vähän raivata sieltä sitä kuorikatetta pois, että mä sain kylvettyä semmoisiin tiettyihin pisteisiin tänne. Ja ne on alkanut nyt tosi hyvin itsestään leviämään. Tänne on ajautunut semmoisia kasvejakin, joita mä en ole tänne edes istuttanut. Eli tässä vaiheessa mulla oli sitten nämä isoimmat puut istutettuna. Mulla oli niittykasvit. Seuraavana se, mitä tästä elinympäristöstä
tavallaan mun mielestä puuttu, on tätä biomassaa. Eli mä rupesin tuomaan tänne tällaisia täältä puutarhasta kertyneitä, mutta myös tuolta tulvavesien mukana tuomia tämmöisiä lahopuupökkelöitä, jotka niin kuin toimii omanlaisena elinympäristönä, biodiversiteetin rikastuttajana ja tuo tänne sitä biomassaa, mistä oli puhetta. Niitä on täällä useammassa kohdassa, käydään nekin hetken päästä läpi. Ja sitten tavallaan nyt kun tässä on luotu tämmöinen tietynlaiset olosuhteet tänne, niin seuraavaksi mä rupesin, tämä on ehkä vähän semmoinen kokeilu vielä, mä sanon, että tämä on testilaboratorio, sieniä. Mä oon ottanut vähän selvää, että mitkä on näiden jalopuiden, ja on täällä nyt siis muitakin kuin jalopuita, koivuja, pihlajia ja tämmöisiä, niiden tämmöisiä symbioottisia sienijuuren kasvattavia sieniä. Esimerkiksi tammen herkkutattia on siirtänyt näiden tammien juurelle, siis sillä lailla, että on ottanut sen itse sienen ja hieronnut sitä vähän siihen, pikkusen kuopauttanut sitä maata siitä auki ja hieronnut sinne ja haudannut sitten lopulta sen sienen sinne tyvialueelle, jossa tarkoitus oli sitten itiöt, jota se itiöemä sisältää, mahdollisesti tarttuisi tähän, mutta mä oon ymmärtänyt, että tällainen sienien levittäminen on loppuimeksi aika epätodennäköistä, että se onnistuu. Mä oon tietysti aika isot määrätkin niitä kaikkia kärpäsieniä ja sun muita tänne siirtänyt tarkoituksena, että vielä niin kuin tavallaan sekin ulottuvuus tulisi tässä katettua, koska puutarha-olosuhteessa tämmöisellä vanhalla nurmikkoalueella se sienirihmasto on ja pieneliöstö ylipäänsä on tosi yksipuolista ja täältä puuttuu tavallaan tämä lenkki kokonaan. Sen takia mä sitä manuaalisesti yritin tänne siirtää. Täällähän on paljon tätä puuhaketta nyt. Se on vielä täällä lahoamatta täällä pohjalla, kun sitä aika paksu kerros tänne on laitettu. Niin se on semmoista sienenruokaa juuri, tämmöinen puinen massa. Ja saa nähdä, vakiintuuko ne tänne. Alkaako täällä jossain vaiheessa tulla, kun nämä puut ehkä vähän kasvaa, tähän tulee semmoinen kosteampi, varjoisempi, hämyisempi ympäristö, niin alkaako täällä sitten olla kaikkia niitä sieniä, mitä mä oon tänne yrittänyt siirtää. No sitten alkuvaiheessa tämä, niin kuin mä nyt ehkä olen kuvannut tästä, niin tämä on melko työläs laittaa aluilleen. Eli tässä on paljon näitä vaiheita, paljon työtä, paljon istuttamista alkuvaiheessa myös kylläkin kitkemistäkin tässä, että saa tavallaan pidettyä. Täällä esimerkiksi niin kuin, tää on näitä ohdakkeita. Nämä on semmoisia, jotka oli tässä heti ekana paikalla. Näitä oli aivan joka paikassa, eikä kauhean kiva näiden päällä ei pysty kävellä ja näin. Niitä nyt kitkin täältä sitten pois. Alkuvaiheessa vaatii vähän vaivan näköä enemmänkin. Sanotaanko, että niin kuin ensimmäisenä vuosina tämmöisessä projektissa niin kuin se koko tämän elinkaaren vaiva, niin 80% on siitä niin kuin ihan ensimmäisenä vuosina. Ja sen jälkeen se koko ajan vähenee se ylläpidon tarve. Nyt mä en ole tehnyt täällä enää mitään muutamaan vuoteen. Paitsi sitten, kun täällä on haitallisia vieraslajeja, niin niitä on käynyt kitkemässä. Mutta muuten tää on hoitovapaa. Tämä on tarkoitus mennä luonnon tilaan loppuviimeksi. Ja sille sukkessiollekin pitää vaan malttaa antaa se tila. Tässä oli tavallaan tämä prosessi, miten tämä on luotu. Me ollaan nimetty tämä, tässä on puheessa muodostunut, että tähän viitataan tähän alueeseen lehtona, niin mä nyt käytän sitten sitä tässä vaikka työnimenä, että kun mä puhun lehdosta, niin se on tämä. Niin lähdetään tässä nyt kiertelemään. Täällä on hirveän paljon kaikkea mielenkiintoista nähtävää, vaikka kukkaloisto ei nyt ole maksimaalinen, niin mä uskon, että sä tulet silti tykkäämään, mitä kaikkea jännää pientä ilmiötä täällä on. Ja pyydän tässä vaiheessa jo anteeksi, jos menee vähän hajanaiseksi. Täällä on vaan niin paljon kaikkea jännää, että mun ajatus hyppii, kun mä kuljen täällä. Niin yritä pysyä mukana ja kysy kommenteissa, jos tulee jotain epäselvää. Okei, eli lähdetään kierrokselle. Tästä tämä koko alue oikeastaan alkaa. Nurmikenttä, joka jatkuu tänne moneen suuntaan sitten, päättyy tuohon. Ja siitä alkaa tämä lehto. Mä voisin ensin vähän kävellä sun kanssa tuolla. Mä kerron sitten kaikenmoisista yksityiskohdista, mitä tässä on. Tästä tavallaan polku sukeltaa tonne alas. Ja täällä aukeaa tämä itse lehto. Tuonne menee semmoinen pieni rinne alas. Ja sinne rajautuu tavallaan tuo pajujen, harmaaleppien ja muiden semmoisten
tulva-alueen nopeakasvusten lyhytikäisten puiden alue tuonne. Ja sitten tästä tasanteelta, joka tästä alkaa, niin se on tavallaan tämän mun tekemän alueen raja. Täällä on nyt tämmönen monikerroksinen permakulttuurinkin lainalaisuuksia noudattava alue, jossa yksi tämmöinen keskeinen huomio on ehkä tämä kerroksellisuus. Tuolla on aika paljon mesiangervoa kukassa. Vähän zoomaan sinne. Näkyy, ne on hyviä pölyttäjäkasveja ja se on semmoinen indikaattori ehkä siitä, että on tosi rehevää, kosteeta maata. Ja se on kyllä juuri se, mitä tämä tulva-alue on. Tämä on siis, kun tuolla menee, mitä mä sanoisin, 50 metrin päässä kiertää joki, niin se, kun tulviessa on täällä Pohjanmaalla, niin nousee sillä lailla, että nämä tänne asti on vedenpeitossa, huuhtoutuu. Tuolla näkyy mun ihan pienestä taimesta istuttama jalava. Jossain siellä takana on myös saarnia. Siellä on monenmoisia muitakin puita. Mä sanon tässä kohtaa, että mulla on tavallaan tontin raja, kun ulottuu vielä tuonne etäämmällekin, niin siellä on hirveä määrä pieniä puita, jotka on tarkoitus sitten muuttaa tätä rannan ekosysteemiä sukkessiossa eteenpäin, koska siellä on paljon semmoisia lyhytikäisiä puita ja kasveja, jotka on siellä valloillaan, koska tämä on monen kertaan hakattu sileeksi tämä jokiranta. Sinne ei ole semmoiset pitkäikäiset, vähän hidaskasvuisemmat puut ehtinyt sen takia, että pystynyt vakiintumaan. Mutta mä sanon nyt tässä kohtaa, että se on parempi mun näyttää vaikka keväällä, kun nyt tää on niin täyteen kasvanut ja täällä ei oikein näe mitään. Niin jos kiinnostaa, niin mä teen siitä sitten vielä toisen videon eri aikaan vuodesta. Kohtalaisen hyvän käsityksen saa muuten tämän kanavan ihan ensimmäisestä videosta, jonka mä kuvasin 2024 toukokuun alussa. Nämä kaikki kasvit on silloin vielä aika matalalla ja ei ole lehdessä puut, niin saa ehkä paremman kuvan siitä, että miltä tämä alue näyttää, kun se ei ole ihan näin pitkälle ehtinyt kesän aikana kasvaa. Mutta niin, tämmöinen yleissilmäys nyt tässä ensin. Täällä on tätä kerroksellisuutta. Mä en aina saa ehkä niitä tähän videoon, mutta täältä lähtee lintuja aika paljon lentoon ja kaikenlaisia. Tuossa oli äsken semmoinen nelivyöjäärä yhdellä kukalla. Kaikenmoisia hyönteisiä. Täällä on tällaisia pienten puiden kerroksessa. Tässä on pihlajia tuolla takana. Omenapuu. Sitten on näitä pähkinäpensaita. Tuolla kurkottelee tammia. Tähän on tulossa mäntyä, jotka kasvaa siis sinne isompien puiden kerrokseen. Siinä on pähkinäpensasta. Siinä on tosi hyvällä paikalla isoksi kasvanut tammi, jotka ottaa sitten sen isojen puiden kerroksen haltuun. Siinä on nyt vähän esimerkkejä tästä kerroksellisuudesta, jota kannattaa tavoitella tämmöisessä jo niin kuin ajatuksen tasolla, jotta siitä ei tule vaan semmoinen pöheikkö, semmoinen umpeen kasvanut risukko. Se tunnelma täällä on kaikkien mielestä, ketkä täällä on kävellyt, niin semmoinen taianomainen. Tää on hämyinen. Täällä on tosi paljon semmoisia tuoksuja, joita tulee eri kasveista. Täällä on tällaista vaihtelevuutta tosi paljon. Tämä on niin kuin silmälle tietyllä lailla aika mielenkiintoinen. Täällä käydään niitä yksityiskohtiakin hetken päästä läpi, mutta niitäkin tosi paljon. Ja kaiken lisäksi sitten tämän ekosysteemin lisäksi, jota tänne on muodostettu, niin täällä on tosiaan muodostunut sellainen ruokametsä. Mä en tiedä, onko se termi sulle tuttu entuudestaan, mutta sillä tarkoitetaan semmoista, mitä mä nyt sen tiivistäisin, semmoinen alue, joka monissa kerroksessa on ihmiselle hyödyksi ja tuottaa syötäviä asioita, tekee semmoiset olosuhteet, jotka on hyvin
autonomisia, semmoinen itseään ylläpitävä järjestelmä. Siellä on eri rooleissa erilaisia kasveja. Mä oon puhunut tällä kanavalla paljon niistä kasvikilloista. Niin tämä on ehkä semmoinen kasvikiltojen yhteen sulautuma. Se on käytännössä semmoinen omanlainen ekosysteemi, josta ihminenkin sitten saa ravintoa. Mä voisin itse asiassa siitä ruokametsä-aspektista puhua nyt seuraavaksi. Tässä on vadelmaa. Tämä on ihan joku tarhalajike, joka tosi kovasti leviää. Se alkaa vyöryä tonne suuntaan. Se on hyvä tämmöinen pensaskerros, joka siihen tulee. Siinä takana raparperia ottaa hienosti tavallaan tämän oman tilansa. Hyvin tässä vähän tukahduttaa myös muuta kasvua. Pähkinäpensaat voidaan hyvin lukea semmoisiksi ihmisille hyödyllisiksi ja tuottaviksi kasveiksi. Täällä on joka paikassa. Nämä on varmaan lintujen suurelta osin levittämiä punaherukoita. Niitä on tuollakin. Siellä on myös mustaherukkaa, karviaisia ja näköjään tuolla kukinnosta päätellen on myös yksi raparperi. Ja vaikka ruokametsä ajatuksena on, että sieltä nyt sitten kaikki tuottaa ihmiselle syötävää, niin siellä tarvitaan myös semmoisia olosuhteita sopivaksi tekeviä kasveja. Ehkä nyt erityisesti sinne isojen puiden kerrokseen, jotka stabiloi tämän alueen, että se ei ole ihan vaan semmoinen heinikko. Semmoisia kasveja, mitä mä oon nyt tähän halunnut suosia, just sillä isojen puiden kerroksessa. Vuorijalava. Mä suosittelen hirveästi tätä kyllä ihmisille, jotka haluaa semmoisen tosi nopeakasvuisen, kestävän, kauniin puun. Näistä jalopuista on kyllä mun käsityksen mukaan niitä aivan nopeakasvuisimpia. Vaahtera on myös tosi nopeakasvuinen, mutta yksi ehdoton ero ja etu tällä vuorijalavalla on, että sen lehdet on todella hyvin maatuvia. Ne on pähkinäpensaan ja saarnen ohella karhea tämä lehti, mutta kuitenkin aika semmoinen ruskeaksi muuttuessaan semmoinen hapero. Tuossa menee se jäärä. Ja näkyykö se lentää tuossa noissa tuonne ländössä rohtovirmajuureen. Pitäis katsoa. Näkyisikään tuolla zoomilla? No, tässä mennä tonne kultapiiskun toiselle puolelle. Anyway, sorry, mä oon liian innoissaan näistä asioista, mä heti hyppii tämä ajatus. Eli esimerkkinä sanoen jalavan, pähkinäpensaan ja saarnen. Niiden lehdet on aivan top niin kuin parasta mahdollista materiaalia tämmöisen lehtomaisen maaperän mullan muodostajiksi. Se on tosi hyvin hajoavaa, siitä tulee tosi semmoista multavaa, tosi ravinteikasta ja pH-pitoisuutta nostavaa se niiden lehdestä syntynyt multa. Niin kuin verrattuna siihen vaahteraan, jonka lehdet taas on hyvin hitaasti hajoavia. Ja toisaalta se voi toimia silloin siis hyvänä katteena, se vaahteroiden lehdistä koostunut kerros. Eli niin kuin sekään ei mikään ongelma, mutta se ei ole se, mitä mä nyt haluan. Tähän ei ole tarkoitus saada semmoista katekerrosta nyt enää. Niin, jalava ja nämä monet pähkinäpensaat, joita mä oon tänne laittanut. Ja miksei myös tämä haapakin, se on yhtä lailla siinä hyvä. Niin nämä on niitä, joiden tarkoitus on muodostaa tänne vakiintunut hyvä mikroilmasto ja tehdä sillä tippuvalla lehdellä sitä maaperää ruokkia ja tehdä sitä lehtomaiseksi, joka on se suunta, johon mä toivon, että tämä menisi. Ne auttaa myös sitten näitä marjapensaita, raparpereja ja muita pärjäämään täällä paremmin, vaikka ihan suoraa satoa näistä ei välttämättä saisikaan. No sitten mä nyt tässä kohtaa, vaikka onhan tämä nyt tosi kauniin näköinen nytkin, tämmöinen rauhallinen ja jotenkin herkän näköinen tämä kukinta. Nämä on rohtovirmajuuria ja siellä, mikäs siellä asuu? Siellä on lehtokotiloita. Niitä on täällä aika paljon. Ne ei ole ongelma täällä. Ei ole koskaan ollut. Niitä on aika paljon, mutta ei näitä ole pahemmin syöty, näitä mitään lehtiä. Jotain on vähän järsitty, mutta ei tämä ole kokonaisuuden kannalta mikään ongelma. Ja niitä ei täällä kukaan ikinä hävitä. Että en tiedä. Ehkä tämmöinen luonnontilainen alue on niille vastustuskykyinen. Täälläkin näkyy
Tässä on mun käsittääkseni ukonkello. Se on aika hieno. Hieno. Ja tossa on samanlaisia violettina versiona. Niin täällä, tässä Pihlajan varjossa, niin täällä on aika paljon näitä kotiloita. Ne on tuolle kukkiin tavallaan mennyt vähän suojaan. Ja ne tekee semmoisen kalvon siinä, jossa ne säilyttää kosteutta sitten tämmöisellä, nyt on siis heinäkuun puoliväli, että on ollut Suomessa tosi kovat helteet. Nämä ei siedä kuivuutta, nämä lehtokotilot, ne on täällä sitten helteiltä piilossa. Ja mun mielestä nämä on nimenomaan lehtokotiloita eikä pensaskotiloita, mutta mä en löytänyt napaa niiltä, joka on se, mistä ne erottaa. Mutta näistä niittykukista. Tässä on nyt näitä ahdekaunukkaja. Ne ei mikään vielä kuki. Niitä on ihan valtava määrä näitä nuppuja täällä. Mutta valitettavasti mä en nyt saa sitä niiden kukkaloistua kuvaan. Ja sitten täällä on näitä metsäkurjenpolvia, jotka on jo kukkinut. Mä tein semmoisen shortin tuossa vähän aika sitten, niin ne oli tosi kauniita siinä kohtaa. Pietaryrtit on just puhkeamassa kukkaan. Sekin vähän niin kuin puuttuu tästä. Koiranputket on kukkinut. Eli tästä nyt se näkymä oikeastaan puuttuu, mikä tässä sitten niin kuin kukkaloistun puolesta parhaimmillaan on. No, se mikä täällä kukkii. Tunnistatko? Nämä käärmeet mun paratiisissa on todellakin harmillisia. Elikkä jättipalsami. Mulla on tähän semmoinen keino, jolla mä oon tätä pyrkinyt estämään sen leviämistä, mutta nämä on niin ärhäkköjä leviämään, että mä en ole siinä täysin onnistunut. Nämä lähtee tällä vetämällä, meillä on aika tämmöiset heikot nämä juuret, lähtee helposti, mutta sitten jos tämä nyt tiputtaa tuohon maahan, niin se tästä varresta kasvattaa uudet juuret. Ja tosi hienosti pärjää siinä itse, eli tosi kasvuvoimaisia, elinvoimaisia. Ja sitten nyt tässä ei näy yhtään niitä valmiita, mutta näihin muodostuu näihin kukkiin semmoinen kotelo, joka sitten räjähtää ja sinkauttaa ne siemenet ympäriinsä. Eli se, miten mä oon näitä yrittänyt estää, on, että mä oon tehnyt tuohon semmoisen muurin. Mun pitää itse asiassa mennä vetämään kumpparit jalkaan, niin mä saan näytettyä. Tässä kohtaa nyt todennäköisesti parhaiten näkyy. Mä tein tänne tämmöisen risuaidan. Tällä on montakin eri funktioita ja mulla on tulossa tästä ihan oma videonsakin hetken päästä. Se miten tää on toteutettu on, mä oon laittanut mikrofoni vähän paremmin paikalle. Laittanut tänne pystyyn tällaiset tukikepit 1-2 metrin välein, painanut vaan tämmöistä leikattuja oksia tonne maahan ja pohjalle. Laittanut tämmöiset isommat tukit, joita tuolla rannassa on ollut kaatuneena. Nämä harmaalepät on aika helposti tuulessa kaatuvaa. Niin pätkinyt niitä runkoja, laittanut ne tänne alas. Sen päälle kasannut tämmöisiä vähän kevyempiä ja sitten siihen vielä kevyempiä tämmöisiä korsia ja ihan lehtiäkin ja tämmöisiä. Ja näitä on kehottanut myös mun vanhempien tänne tuomaan sitä mukaan, kun sitä puutarhasta kertyy, että saadaan käytettyä tämä omalla pihalla hyvänä resurssina tämä kaikki puuaines. Niin se ei näy nyt tästä välttämättä, mutta tonne menee siis rinne viettää tonne. Ja tarkoitus on, että siellä kun on niitä jättipalsameita ääretön määrä, siis niitä on koko se jokiranta täynnä, ja vaikka joka ikinen sieltä jollain, en tiedä miten kitkettäisi, niin sieltä joen yläjuoksulta valitettavasti niitä siemeniä virtaa lisää. Tuo maaperän siemenpankki on täynnä niitä jättipalsamin siemeniä. Niiden sieltä kitkeminen on käytännössä täysin mahdotonta. Se, mitä mä oon ajatellut ratkaista tämän ongelman, on se, että mä nimenomaan yritän muuttaa sen semmoiseksi ekosysteemiksi, jossa on enemmän niitä pitkäikäisiä puita, niin kuin tammia ja tämmöisiä, jotka sitten ehkä varjostaa ja stabiloi sen alueen niin, että siellä tuolla varjoissa ei sitten enää ne jättipalsamit pärjäisi ja siellä sitten muunlaiset kasvit alkaisi pärjätä. Se prosessi on edelleen vielä kesken. Mutta niiden jättipalsamien leviämistä, tämä tekee itse asiassa yllättävänkin ison semmoisen seinämän tonne
tonne alarinteeseen nähden. Mä oon tehnyt tämmöisen, se menee koko tämän alueen ympäri. Se on nyt tuolla vähän heinikon tai tämän niityn peitossa, mutta mä suosittelen, että käyt katsomassa, jos tämä kiinnostaa, niin tämän kanavan ihan ensimmäisen video, jossa mä niin kuin esittelen tätä kanavaa. Mä on siinä vähän itse vielä semmonen nolo, mutta siinä se on toukokuussa 2024, eli reilu vuosi sitten kuvattu, niin siinä hyvin näkyy se, kuinka se tavallaan muuri kiertää koko tätä aluetta. Tässä on vielä muitakin funktioita tällä seinämällä. Se on nyt siis estää jättipalsamien leviämisen. Se tarkoitus on estää, että tuolta jänikset, peurat ja muut ei niin helposti pääsisi vaan kävelemään tänne. Eihän se tietenkään täysin sitä estä. Ja mä oon sen lisäksi laittanut tänne, tässä ei nyt just näin, mutta mä oon laittanut pieniä pistokkaita mustaherukkaa tänne tavallaan muurin sisäpuolelle, joka tarkoitus on, että tekee hajullaan, tässä on niin vahva haju ja se peittää näitä täällä olevia mahdollisesti ravintokasviksi sopivia, näille jyrsijöille siis, peuroille ja muille ravintokasviksi sopivia kasveja niin kuin pähkinäpensasta, että ne ei tulisi niitä täältä syömään. Ihan kaikkea mä en kuitenkaan pysty verkottamaan täällä, niin siitä tulee semmoinen fyysinen ja tavallaan myös kemiallinen seinämä. Se haju hämää. Mä oon niitä laittanut aika tiheästikin niitä pistokkaita mustaherukasta. Ja nyt on tämmönen, niin kuin sanoin, testilaboratoriossa tässä, niin katsotaan kuinka hyvää tulosta tulee. Vielä yksi tärkeä rooli sillä lahopuulla on, että tämä on elinympäristö. Tuonne, missä äsken seistiin tuolla risuaidan reunalla, niin sinne on siili tehnyt pesänsä. Tänne väleihin paljon kaikenmoisia, siellä on muurahaisia jonkin verran, mutta paljon kaikenmoisia hyönteisiä ja lahottajasieniä ja muuta löytää paikkansa tämmöisestä. Ja tämä tavallaan lahopuu helposti aina puuttuu tämmöisiltä uusilta aikaisemmin nurmikkona olleilta alueilta. Täällä, katsotaan löydänkö mä vielä. Täälläkin on lahopuuta. Meillä oli joku kirsikkapuu, joka kuoli, niin sen ranka tähän nostettu. Se on kyllä nyt aika lailla tänne peittynyt ja hajonnut. Tuolla on joku pieni kanto näkyy tossa. Niin semmosia lisätty tänne lahopuuksi, elinympäristöksi. Ja se on hyvä nähdä vaan tämmöinen puutarhajäte, että siinä on tämmöinen hyötykäyttöaspekti. Sielläkin on lahopuuta ja niitä on täällä. Ne näkyy tosiaan siinä mun kevään videossa paremmin, kannattaa siitä katsoa. Siinä ehkä riittävästi nyt näistä lahopuusta. Mä kuitenkin tästä mustaherukasta haluaisin vielä puhua enemmän. Eli täällä on isoksi kasvanut pähkinäpensas, joka on itse pähkinästä kasvatettu. Se tekee omia pähkinöitä. Todistuksena siitä täällä on ihan ehkä ensimmäinen siementaimi. Tätä mä en ole istuttanut. Se on tähän nyt tullut itse kasvamaan. Mutta näistä mustaherukoista. Täällä on siis pupuilta aidattuna tämä pähkinäpensas, koska se on niille ihan herkkua. Niin sieltä kuitenkin näitä oksia tietysti alkaa tulla sinne pupujen ulottuvillekin, varsinkin jos on paljon lunta. Niin mä oon sen tyven aikanaan laittanut täyteen pistokkaita, tai ihan vaan siis mustaherukasta leikattuja pieniä keppejä. Tarkoitus ei siis ollut, että tämä mustaherukkapensas tähän vakiintuisi, mutta se on niin kasvuvoimainen, että tämä koko tyvialue on nyt täynnä mustaherukkaa. Se ei haittaa tätä pähkinäpensasta yhtään millään lailla. Se peittää hajullaan pupuilta ja muilta tätä apajaa täältä, pähkinäpensas apajaa. Ja tässä nyt niin se ruokametsä ja kerroksellisuus, ajatus siitä kerroksellisuudesta toteutuu tosi hyvin. Eli täällä on nyt vähän hämmöisessä paikassa mustaherukka, joka viihtyy oikein hyvin, kasvaa täysin symbioosissa, mutta sopusoinnussa tuon pähkinäpensaan kanssa. Tuossa on sitten omenapuuta vieressä ja kaikkea. Näin tämä kasviyhteisö muodostua, joka on hienosti harmoniassa ja monella lailla tehokas ja ihmisenkin tarkoitusperiä palveleva.
Tässä muuten yksi tämmöinen ilmiö saattaa olla vähän tämmöistä niin kuin luonnon omaa tapaa tasapainottaa tätä haitallinen vieraslaji hässäkkää. Täällä on 1, 2, 3, tuolla takana, en tiedä näkyykö, tuolla on 4, 5 lehtokotiloa syömässä. Mitäs muuta kuin jättipalsamia. Eli tässä nyt 2 negatiivista kumoaa toisensa, mutta niin, tottahan tässä nyt väliintuloa muutenkin tarvitaan. Ei tämä pelkästään riitä varmaan itseään tasapainottaa, mutta kai tämä on yksi sellainen tapa, jolla se luonto reagoi tämmöisiin, en mä tiedä, häiriötekijöihin. Täällä on vaan niin paljon kaikkea jännää. Mä oon niin innoissani, että ajatus tässä aina vähän hyppii. Mä toivon, että tästä videosta on sulle silti iloa, vaikka tää on vähän tämmöistä ajatuksen juoksua. Täällä on nyt tämmöisellä helteisellä kelillä tämä tuoksumaailma on todella erikoinen. Se on osa tätä mun mielestä mystiikkaa tai mystisyyttä, joka tässä alueessa on. Tämä on tosi erilainen kuin ehkä semmoisessa koristekasveilla tehdyssä puutarhassa, jossa on nurmikkoa ja sitten vaan tietyt istutusalueet. Tämä on tosi jännä, tosi miellyttävä ja mielenkiintoinen visuaalisesti ja hajumaailmaltaan, ehkä äänimaailmaltaankin. Juuri kun täällä niitä lintuja paljon on ja perhosia ja pölyttäjiä pörrää ympäriinsä. Ja juurikin ne eläimet on tietysti se, mitä tänne nyt sitten asettuu siinä järjestyksessä, kun ne haluaa. Tällä hetkellä täällä on aika paljon syötävää näille lehtokotiloille ja sielläpä ne kiipeilee. Mutta täällä on nähty kyllä kaiken moista. Sudenkorennot lentelee tässä ja tietysti ne perhoset ja mitä kaikkea tuolla nyt olisikaan, jos sinne oikein menisi kartoittamaan tonne. Hei, tämä on unohtu mainita, että mä oon tänne joskus aikanaan ihan muutaman mansikan taimen siirtänyt tänne ja tänne maanpeitekasvina. Se on levinnyt koko tälle alueelle. Jälleen kerran oikein loistava maanpeitekasvi tämmöisessä ruokametsässä. Mitään hoitoa se ei vaadi. Leviää koko tänne alueelle itsestään, tekee mansikoita ja tukahduttaa sitä ehkä sitten muuta ei toivottua kasvumassaa, koska paljasta maata ei haluta. Kaikki maa pitää olla jollain peitettynä ja se hakehan tänne pikkuhiljaa lahoaa ja häviää, eli sitten pitää tämä peittävä maanpeitekerros pitää saada vakiintumaan. Mä huomaan, että mun on vaikea nähdä tai mieltää sitä, että onko tämä kenenkään mun mielestä mielenkiintoista tai jotenkin erikoista, tämä mitä mä oon täällä tehnyt. Tämä on tietysti mulle tämä alue tosi henkilökohtainen. Tämä on mun ensimmäinen tämmöinen puutarhaprojekti. Tämä on myös se, missä mun kanavan ensimmäinen video on kuvattu. Ja tämä on pitkälti vaikuttanut siihen, miten mä näin ekologisen puutarhanhoidon. Mä oon oppinut täällä tosi paljon. Mä oon tehnyt täällä myös, niin kuin kuulit, paljon niitä virheitä. Mutta mä ehkä haluan näyttää tällä, että niistä virheistä oppii, tekemällä oppii. Että jos minä täysin ummikkona on saanut tämmöisen projektin onnistumaan siis siinä mielessä, kun minä ne tavoitteet on itse asettanut, niin mä oon ihan varma, että myös sä pystyt vastaavan projektin tekemään. Jos sulla tulee kysyttävää, niin ehdottomasti laita kysymyksiä alas. Jos vaikka innostuit tästä ja mietit, että mistä tässä nyt pääsisi liikkeelle, mulle voi laittaa kysymyksiä tuonne kommenttikenttään. Ja tietysti mä oon nykyään myös muilla some-alustoilla, niin siellä pystyy laittamaan näitä suoria viestejä ihan henkilökohtaisestikin. Ja mä suosittelen, että lähdet jostain pienestä liikkeelle. Tämä oli nyt kohtalaisen iso aluevaltaus, tämä mikä tässä on. Mutta sä voit aloittaa ihan jostain pienestä nurkkauksestakin. Ja jos sulla on ollut jo jotain tämän kaltaisia projekteja, niin mä tosi mielelläni kuulisin, että mitä sä oot tehnyt, minkämoisia ennallistamis- tai tämmöisiä villiinnyttämisprojekteja sulla on ollut ja miten ne on onnistunut, mitä sä oot ehkä oppinut niistä.
Tätä videota kannattaa jakaa sellaisille henkilöille, jotka ehkä pohdiskelee tämän tyyppisiä kysymyksiä. Tässä on mun mielestä hyvä tämmöinen amatöörin versio, joten tavallaan kynnys on tosi matalalla. Mun tarkoitus olisi saada vielä loppukesää kohti useita videoita ulos, joten pysy kanavalla ja nähdään taas pian.